Joo, mulla on täällä Teijolla nyt Nikolain ja sitten tää Ski House Bistron kokki, vai oleks se, kun se joka paikka höylä? Mä olen työntekijä vaan. Sä oot joka paikka höylä, kyllä, kyllä. Tää on ollut pikkusen hiljaisempi päivä aamulla lukunottamatta. Tänään onneksi kävi semmoinen lukion porukka täällä. Juu, se 50. Kyllä, niitä oli aika mukavasti oli täällä näin. Oli porukka. Juu, kyllä. Sua vähän viksumpaa. Aika vai? Paljon. Oli lukio. Okei. Joo, joo. Muuten niin on ollut suhteellisen hillasta. Rinteessäkin oli sillä, että välillä meni yksi hississä ja ei ollut ketään siellä. Mutta ei ole niinku tungosta ollut kauhean paljon. Mutta kyllä täällä kävijöitä oli. Kyllä tämä nuorisokin kävi aikamoisesti. On, juu. Sä oot itse hoitanut nyt kaikkia täältä ja kaakao tuntuu sitä menevän sitä, kaupaksi. Ja Minttu et käynyt sen kaupassa päälle kyllä. Mikä tää? Minttu. Minttu ei käynyt. Ei käynyt. Kaakao on pelkästään. Okei, okay, joo. Juu, juu. Hei, kiitos sulle. Sano sun nimes vielä. Heikki. Heikki. Hessu. Hessu. Ja haukutaan nimenomaan Hessu. Nimen, joo, joo. Ei niinku nimitellä. Joo, ei. Joo, selvä. Meillä on niin hyvä työyhteisö. teillä on hauska porukka kyllä kerta kaikkiaan, joo. Joo, kannattaa tulla tänne Ski Bistroon ja sitten 6.4. 6.4. Pizzeria Nikolai. Kyllä, Suomen ja se on Suomen linnassa ja mennään toiseen päähän asti. Joo. Hyvä. Kiitos sulle tästä haastattelusta.